Päivää, istumaan. Onks tämä asiaintoimisto, asioidenhoitotoimisto, Veikko Kilkenblad, blaadi? Tämäpä se on. Veikko Kilkenblad, blaadi. Päivää. Mikä se on ongelmaana? Maana. Oh yeah. Mikä se on? Oh yeah. Mulla on tämmönen partakone ja mä en saa siitä tätä teriöosuutta irti puhdistaakseni tätä konetta. Irti. Hetki. Oh yeah! Mikäpä on tuossa? Viekääpä se kone. Pärinä se korjaa molle. Ahaa! Oh yeah! Kiitos! Oh yeah! Kiitos. Kiitos. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.